Shownopin Suomen maajoukkue aloittelee huomenna tämän kesän maaottelut ja vastassa on Belgia. Sulla voi edessä olla huomenna ensimmäinen miehistä maaottelu. Mitäs, millaiset on tunteet? No, luotettavin mieleen lähdetään. Kiva, että pääsi, tai heitettiin tänne susia sekaan, isoja susia sekaan. Ja luotettavin mieleen treenannut tätä varten koko ikäni. Ja tosiaan, odottavaisin mieleen, katsotaan mitä tulee ja luotettavin mieleen. Ja mitenkäs nää isot sudet, varsinkin Sasu Salin, on ottanut sut vastaan täällä? Tossa se sitoo mun kengennauhoja yhteen, että katsotaan, että minkälaisia kikkoja siellä pelissä tulee paljon. Ja Belgia huono vastassa. Minkälainen vastustaja on huomioon, mitä coachit on sanonut, että minkälainen joukko se tulee huomioon vastaan? Ei oo hirveesti puhuttu vielä huomisessa pelistä, että ollaan keskitty omaa peliä ja koetaan saada palasia yhteen, jotta siellä puhuttu. Mutta mitä mä oon tässä nähnyt kavereita, niin vanhoja 95 omaa ikäluokkaa siis. Luulin, tai näytti olevan täällä. Ja mitäkäs omat tavoitteet tällä kesällä? Suomi tietysti ei ole karsintapelejä, mutta kaikki tässä näin 400 päivää kotikisoihin, niin valmistautuaan niihin vai? Sanotaan näin, että oma tavoite on duunata oma paikka.